terve teille kaikille kavereille. Mä oon Master Kuminauho tänään. Meillä on Skype-kaveri täällä. Sano moi. Moi. Niin, tänään me pelataan Clash of Clansia. Ja kun halusit niitä pelejä Judy Man Voodoo, sitten te halusit sitä Peppu edellä puuhun ja silleen, niin mä yritin tehdä sitä, mutta ei toiminut. Ei toiminut. Vaan ne sanoi mulle, että nyt me ei haluta sulle toimia, niin mä katsoin sille, ei toimi mulla vai. Sitten mä keksin, no mä pelaan Clash of Clansia. Ja te ehkä haluatte tätä silleen. Mä en voi hyökätä. Eikö voin? Tosi pienillä. Ja sitten tiedoksi, että mä oon nyt tällä hetkellä hyökkää. Ai oot vai? Onpa. On. Mä otan huonoimman Silver 1 niin. Hetken, mä oon kerran hyökännyt tähän kyllä. Aha. No sitten. Mulla on tää Barbarian kimppala taas silleen. Mä pääsen pois täältä. Oot sä valmiin? Joo, ja sitten mulla täällä vittui mun mikä tää on, niin nää jousiampujat ja niin edespäin, archerit. Eikö oikeesti täällä löydy yhtään hyvää? Mennään sitten tällä. Kuolio. Muuten sulle tiedoksi, että niin YouTube on mun vain 10 minuutin videoita, joten eli se meinaa huono juttu. Goblin Gauntlet, siellä ei oo mitään, ei oo tuollakaan, ei täälläkään, ei tuolla on mutsian kultaa. Eikä tuolla, no täällä on. Ja vähän tuolla on. Mennään tänne. Watchtower. Mutta oikeesti arvaa miten huono hyökkäys tää oli. Onko vaikka laittaa se? Näette. Wii! Barbaarikuningas, kingi tai jotain. Wow. Minkä levelin Archer Tower se tollanen? Tappaa mun Barbarian Kingi! 1-2 noin vaan! Tää on ihmeellistä! Nyt on Barbarian King on täällä silleen. Pois täältä. Haluatte nähdä miten huono hyökkäys toi äsken oli? Joo, oota. Saat nähdä miten huono hyökkäys tää oli. Miksi tää oli pakko onnistua? Täällä on nää yksi. No, lopetan tästä. Aivan 4000. Kato, mä laitan mitään tänne. Jos me saatais 8 tyyppiä tähän klaaniin, me päästäis äänisotiin. Enää 2. Katoppa se mun. Okei. Noobi hyökkäys, okei. 9%. Joo, sorry. Siis tosta piti painaa. PH6 vai? Ne pommityypit jotka kanta. Aha, sä yrität tuolta alhaalta rikkoa jutskan, okei, ihan tavallista. Mut sit sä laitat tolloin noi pallot. Ja sit sä katot mun archerit. Kun mä pandoin sille äsken noi archerit. Ja muuten, katsojat voitte liittyä minun klaaniin, se on isolla MK. Yhtä suuri kuin merkki. Ja sitten vain isolla S:llä Suomi paras. Väliparas.
Niin kai. No tää nyt ihan tavallinen hyökkäys. Kyllä mullakin välillä käy näin. Mut... Jos mä saisin vaan tälle kutoselle tämmönen TH. Miksi et laita sitä päivittymään? No kun ei oo varaa siellä, se maksaa niin paljon. Aha. Puskat pois. Puskia ei täällä Master Kuminauhan pihalla sallita. Ei mulla. Eikö? Ei voi ottaa niitä muutenkaan pois, koska... Ei koska. Tämä video on jo kestänyt 5 minuuttia. Voin sen sanoa. Joo, tää nukkuu siis tää parpaille. Teidän vuoksi minä aion tehdä hyökkäyksen, että tämä video ei ole niin hirveän tai no jotain kuin kaikki mun jaksot tästä videosta. Voisinko mä olla vähän eeppinen? Joo, mä voin olla vähän eeppinen. Mä rikon tehokasin. Yes. Näkyykö sitten siinä mun naama vai? Ei. Ja. No niin. Oh. No nyt mä oon kuollut. Sain noin 5%. Vähän. Dark-eliksiiriä. Mä en saanut yhtään Dark-eliksiiriä tosta putskosta. Aha, mä sain 5. Mä laitan sitten toisen hyökkäyksen, kun mä hyökkään. Toivottavasti tykkäsitte tosta, koska multa loppuu eliksiiri. Nyt tapahtuu jotain. Ups, mitäs täällä tapahtuu? Testi, YK. Mitä ihmettä, nyt meni sekaisin vähän jutkat. Okei, mun kone on... Tämähän oli hyvä matku. Tänähänpä on nyt. Tämä tehtiin ja voi laittaa. Voitko antaa mulle jotain truuppeja? Sä voitkaan antaa mulle vielä. No mitä truuppeja? Et voi antaa mulle vielä truuppeja. Mä kerään vähän timantteja. Katsojat, olet minulle rakkaita. Hetkonen, mitä mä just sanon? No oot jo tehty. No niin. En saanut äskeisestä jutusta yhtään joten sinusta on pakko tulla. Tulee nyt. Jes, me saatiin 4. Nyt me tarvitaan vaan 3. Tää videon kestä. Nyt me tarvitaan vaan 1 timantti. Me olemme kunnossa. Yes. No, oliko sulla jotain asiaa? Ei ole. Voitko katsoa mitä mä laitoin sinne? Mitä sä? Palloja, joo. Saanko vähän? Koko ajan mulla taida olla oo. Mä ostan sulle palloja ja Siellä se on. Mutta hänellä ei ole mitään. missä? Sun armikämpeissä. Mut hei, nyt videosta alkaa tulla vähän liian pitkä. Mä oon Master Kuminauha ja mä sanon teille hei. Sanoppa säkin. Hei. Hei.